Tervetuloa uuden Pirunkeukko-podcastin parin. Tänään keskustellaan pelimusiikista, genrestä, jota ei ehkä aina edes ajatella genreksi. Haastattelussa on tänään YouTube-kanavaa Player Akkordionia ylläpitävä Henri Sallila, ja hänen kanssaan keskustellaan sitten ylipäätänsä pelimusiikista ja harmonikasta myös siinä ohessa, tai miten päin meneekään. Tervetuloa mukaan, Henri. Kiitoksia. Oikein mukava olla mukana. Lähdetään, niin kuin näissä podcasteissa aika usein on tapana, niin tästä vähän sun taustasta liikenteeseen. Kerro vähän omasta taustasta ja millainen harmonikan soittaja olet, tai millainen suhde sinulla on harmonikkaan? No joo, Sallila Henri tosiaan ja Player Accordioni YouTube-kanavaa pyöritän tuolla YouTubessa. Ja harmonikkaa on soittanut 10-vuotiaasta saakka. Aloittelin tuolla kansalaisopistossa ja kävin myös musiikkiopiston ja sen jälkeen Kaustisen musiikkilukioon ja siitä sitten armeijan soittokuntaan Kajaaniin. Ja oikeastaan siihen se tavallaan se musiikin tämmöinen työskentely siihen musiikin eteen päättyi. Että sen jälkeen se on ollut sitten käytännössä musiikin harrastamista. Ja keikkoja olen tehnyt jonkun verran, että sanotaan, no nyt viime aikoina ne on vähän jäänyt. Meillä tuli muutto, tuossa muutettiin Kokkolaan Etelä-Pohjanmaalta ja bändi jäi sinne, mutta keikkailu on aloittanut siellä niin kuin joskus 14-15-vuotiaana on ensimmäisen kerran ollut tanssikeikalla tuuraamassa harmonikan soittajaa siellä. Ja sitten duokeikkoja on tehty paljon kaverin nimeltä Kotola Jukan kanssa. Meillä on ollut semmoinen luontoaiheinen bändi tai duo kuin Sini et Levä. Ja sillä on heitetty keikkaa ja sitten siitä vähän on jotakin isompiakin kokoonpanoja ollut semmoinen kuin Tanssi- ja soitiyhtyeen Juokaleet, jolla on tehty keikkaa ja sitten vähän myös vakavampiakin projekteja on ollut, että on ollut Matti Välimäen yhtyeessä soittamassa, olikohan vuosi 2010 paikkeilla varmaan heidän mukanaan oli ja Erkki Mustikkamäen orkesterin kanssa ja kaiken näköisiä solo-esiintymisiä sitten siinä mukana. Mutta nyt oikeastaan esiintymiset ja keikkailu on jäänyt, että ei ole aikaa enää semmoiseen, että ei kerkeä yksinkertaisesti käydä reeneissä, eikä sitten oikein viikonloppuisin kerkeä keikallekaan. Niin. Rupesin tekemään tätä YouTubea siihen vähän niin kuin sen tilalle, että jotakin saa harrastaa. Joo, siis nyt on pakko kommentoida tämä sinilevä-asia, että sinilevähän ei ole leväkasvi, vaan se on bakteeri, että se leviää aika tehokkaasti sitten. No, sehän on oikein hyvä. Se saa levitäkin kyllä. Kyllä. Aina musiikin muodossa. Joo. Hei, mites eli se on nyt sulla harrastuksena, mutta teekö se sitten, niin suuntauduitko sitten musiikin alalle töihin vai teetkö jotain ihan muuta sitten? No en suuntautunut sitten musiikkialalle töihin, että oli kyllä tarkoitus jossakin kohtaa ja se kiinnosti kovasti mutta niin mä muistan, Vertaisen Raimo oli musiikkilukiossa opettajana, niin sanoi, että ei kannata lähteä musiikkialalle töihin, kun ei täältä saa rahaa. Että en tiedä mikä siinä oli Raimolla tarkoitus, mutta kyllähän sieltä nyt varmasti siis tienestiäkin saa, mutta että täytyy vaan siis Suomen maassa täytyy varmasti olla niin kova muusikko, että sillä leipänsä saa. Se on kyllä, näissä podcasteissa on aikaisemminkin juteltu näistä freelancerin töistä, niin kyllä se, ja kyllähän se aikanaan, niin toi sanois nyt, Lievosen Akikin sanoi, että kyllä se leipä on pienenä murusina maailmalla, että se on muusikolle vähän erilaista kuin sitten perusduunit 8-4. Kyllä. Hei, mennään varsinaiseen asiaan, niin sulla on tämä YouTube-kanava, ja sä siellä soitat harmonikkaa ja pelimusiikkia, yhdistelet sitten näitä elementtejä keskenään, niin miksi sä aloitit tämän kanavan ylläpitämisen ylipäätään? Mikä oli se perimmäinen syy?
No perimmäinen syy siihen, että miksi aloin soittaa YouTubessa harmonikkaa, niin ajattelin, että harmonikka on vähän ehkä semmoinen nykynuorison keskuudessa vähän ehkä semmoinen turhan vieras ja tietyllä tavalla jopa ehkä vähän niin kuin semmoinen vierastettu soitin. Että jos nuorisolla on mielikuva siitä, että harmonikalla soitetaan niitä tiettyjä kappaleita ja sitten katujen varsilla näkyy katusoittajia, jotka soittaa harmonikkaa, niin mulla oli ajatuksena, että mä haluaisin vähän nyt niin kuin harmonikan mainetta vähän ehkä niin kuin nostaa ylöspäin, että se olisi mahdollisesti vielä niin kuin tulevaisuudessakin semmoinen trendikäs soitin, että sitä ihmiset haluaisi kuunnella ja ihmiset haluaisi ruveta sitä harrastaa ja soittaa. Okay. Soittaa. No, mistä sitten ylipäänsä sitten kiinnostus niin kuin pelimusiikkiin, jos haitari nyt tulee sieltä nuoruudesta, niin miten pelimusiikki? No joo, sitä mä ajattelin, että sehän olisi pitänyt hoksata jo paljon aikaisemmin. Että vaikka kuitenkin 10-vuotiaasta asti on soittanut niin pelimusiikkia oikeastaan rupesin soittamaan vasta siinä kohtaa, kun kanavan laitoin pystyyn, eli 2017. Ja se on kuitenkin semmoista, että pienenä on tullut pelattua. Kaikkia maailman Nintendo-koneita on ollut kotona ja se on ollut mukava ja niistä musiikeista on aina tykännyt, mutta sitten jotenkin, no siihen aikaan ei tietenkään 90-luvulla ei ollut nuottia niin helposti saatavilla, niin varmaan sen takia, kun nuoteista on tottunut soittamaan, niin sen takia niitä ei sitten tullut soitettua, mutta nykyään kun niitä nuottejakin saa, niin sitten tullut aika paljonkin pelimusiikkia soitettua jo ihan kyllä ennen kanavaakin joku vuosi pari sitä ennen, niin tuli testattua. Joo. Muistaakseni yhtään, että mikä oli ensimmäinen pelimusiikkikappale, kun olet harjoitellut? Oiskohan se ollut varmaan Super Mario Bros. 1 ensimmäisen kentän musiikki. Että se on varmaan se kaikista tunnetuin biisi, mikä on. Niin varmaan ollut ensimmäisiä, veikkaisin. Joo, mehän sitä kappaletta soitettiin varusmiesten kanssa, kun oltiin tuolla laivaston soittokunnassa. Joo. Sitä tuli tahkottua. Sitten meillä oli semmoinen vähän leikkimielinen tämmöinen Noppa-niminen bändi. Niin okei. Tahkottiin, joo. Se on ihan... Mun täytyy kyllä myöntää, että itsellä niin pelimusiikki on niin sinänsä aika tuntematon. Joitakin muistoja totta kai on, mutta sillä tiedän, en ole sitä itse soittanut. Ja sillä muistan sitä Super Mariokin, kun soitettiin, niin kyllä mä vähän hoomoillasena olin, että se oli jotenkin erilaista. Ja sitten kun olisi pitänyt olla ne nuotit jotenkin, niin kuin, en tiedä, olisiko sovitettu parempi sana vai sitten ylipäätänsä, että se nuotin kuva on niin eri sitten kuitenkin. Joo, onhan se vähän erilaista. Kyllä. Miten sitten tämä vastaanotto tällä sun kanavalla, siis milloin tämä on perustettu tämä kanava ja onko se niin kotimaiset Suomessa ihmettelee sitä tykkää vai onko se ulkomaalaisessa genreissä sitten, kun sulla on kuitenkin englanninkielinen kanavan nimi ja sitten kappalet on semmoisia, mitkä maailmalla tunnetaan tosi hyvinkin. Joo, kyllä se no 2017 on ensimmäiset videot on tehnyt ja otin tuosta vähän tilastoja ja katsoin, että miten se on maailmalla pärjännyt, niin suurin katsojakunta tulee Yhdysvalloista. 11,6% näyttäisi olevan ja Suomi on siellä sitten vasta 4,4% paikkeilla. Suurin osa tulee muualta kuin Suomesta. Että Yhdysvallat siellä selvästi kärjessä, tietysti ihmisiäkin siellä on paljon enemmän, mutta enemmänkin kansainvälistä hommaa taitaa olla. Mutta onko se vastaanotto, että tuleeko jotain kommentteja sitten, että millaisia ne on sitten? No siis se on ollut mukava huomata, että tosi paljon tulee positiivisia kommentteja, että en muista, että olisi tullut yhtään semmoista negatiivista kommenttia keneltäkään, että kaikki kommentit on semmoisia, että tämä on niinku hienosti vedetty tai että tämä on ollut mun suosikkibiisi esimerkiksi jostain pelistä ja olipa mukava kuulla tämä. Että sen puolesta niin vastaanotto on ollut kyllä hyvä. Eli että siinä ei missään kohtaa niin edes kommentoida harmonikkaa, vai onko se vaan, että jes, kunhan tuli tämmöinen joku versio siitä biisistä vai?
No kyllä sitten on harmonikkaakin kommentoidaan, että sitten on moni, joka itse myös soittaa. Ja on semmoisiakin, että tämä on joku semmoinen biisi, mitä olisi aina itse halunnut soittaa myös. Niin, kyllä se, ja sitten no, Venäjältä tulee varsinkin sitä kommenttia, että harmonikka, tai miten se nyt siellä, se on joku Bajan ilmeisesti se soitin, mikä se siellä on. Että se on ilmeisesti jotenkin siellä vielä aika juuret syvällä, että se on kansallissoittimena vähän jossain semmoisessa siellä, että sitä arvostetaan. Joo, venäjän kielessä on monta sanaa, mitkä tarkoittaa harmonikkoja, siis niin kuin erilaista harmonikkaa. Bajan tarkoittaa tietynlaista harmonikkaa ja mitä näitä muita sitten olikaan, karmussa, notka, että on eri nimityksiä. Sitten mulla menee myös, että milloin niin kuin harmonikka-sanana ja milloin se on niin kuin tuotenimi. Mulla menee joskus nekin sekaisin. Joo. Niitä on paljon, joo. Kyllä. Mutta sitten sulla on nyt sitten näitä videoita sinne tullut ja sä oot sitten hakkeriradiota pitänyt. Ja tämä mikä ihme hakkeriradio, että mikä tämä nyt sitten on sitten, että liittyykö tämä tähän kanavaan myös sitten? No ei suoranaisesti ei liity kanavaan, mutta tämän kanavan nimellä tavallaan on tehnyt sitä sinne Hakkeriradioon materiaalia, että taisi olla vuosi 2020, Lihavaisen Antti tuolta Helsingin pääkaupunkiseudulta otti yhteyttä, että heillä olisi tämmöinen, tai itse asiassa Facebookissa oli, että heillä on tulossa tämmöinen uusi radiokanava, ja he tarvitsisivat sinne sisällöntuottajia. Ja mä olin heti, että mä teen pelimusiikkia, se oli siis IT-aiheinen radiokanava. Pelimusiikkia harmonikalla, että mä voin laittaa sinne muutaman biisin, että soittakaa näitä, että nämä vois ehkä sopia siihen tyyliin. Ja no sitten sieltä tuli aika äkkiä Antilta, että joku ohjelma olisi kiva saada. Niin siihen sitten tehtiin semmoinen hanuripelimusavartti. Se oli aina joka toinen viikko siellä radiossa esitettiin ja sitten uusintoja tuli sen seuraavan viikon aikana. Ja itse radioasema oli silloin 3 eri otteeseen radiotaajuuksilla Helsingissä ainakin, olikohan Lahdessa myös, ehkä Turussa, jossakin Etelä-Suomessa kuitenkin, niin taajuudella 105,8 muistaakseni pyöri siellä, ja se oli aina puoli vuotta kerrallaan 3 eri vuotena, että tässä nyt odotetaan, että josko se vielä sieltä taas tulisi uudestaan, että tässä nyt on ollut jo reipas vuosi, ainakin pari vuotta taukoa, kun se edellisen kerran on siellä ollut, mutta tosiaan jos kiinnostaa, niin sieltä löytyy YouTubesta, mun kanavalta löytyy ne kaikki jaksot myös 3 kautta. Siinä on 5-7 jaksoa per tuotantokausi. Siellä puhutaan harmonikasta ja pelimusiikista ja kaikesta, mikä siihen liittyy. Mutta ylipäätään se aika pieni kanava sitten, että jos siellä on lupa-asia vai rahoitusasia, mikä se onkaan, että jos on tämmöisiä pätkissä ollut. Joo, siis että niillähän pitää hakea aina jotkut luvat että saa lähettää radiotaajuuksilla jotakin ohjelmaa. Ja se oli joukkorahoituksella laitettu pystyyn se radiokanava. Että niin joo. Ja hyvin pieni. Mielenkiintoista. Että kyllähän noita radiokanavia on mennyt ja tullut tässä vuosien mittaan paljon, mutta siis en mä tämmöiseenkään ollut kuullut ennen kuin vasta sit sinun törmäsi. Että... Joo, eihän se tosiaan, kun ei ollut mikään valtakunnallinen, että se oli ainoastaan, nettiradio oli tietysti, että nettiradio soi ihan missä päin maailmaa vaan, mutta sitten oli hyvinkin paikallinen se lähetysalue siellä. Joo. Miten sitten tämä sun nykyinen YouTube-kanava, niin millä tavalla sä ylläpidät sitä, että laitatko sä sinne niin kuin joka päivä jotakin, joka viikko jotakin, kerran kuukaudessa vai miten sä tätä musiikkia sitten tuotat sinne ja millaisella otteella niin sanotusti? Joo, no kyllä ainakin yritän semmoisella suht ammattimaisella otteella, että koitan tuottaa semmoista laadukasta sisältöä ja no se nyt on, kattelee niitä vanhoja siellä 2017-2018, mitä on tehnyt, niin onneksi se laatu on siitä kyllä parantunut, että se tuntuu, että se kasvaa vähän niin kuin nälkä kasvaa syödessä, että haluaisi tehdä niin kuin aina vähän niin kuin parempia videoita sinne, mutta no sen mä oon pitänyt, että kerran kuukaudessa
kerran kuukaudessa sinne tulisi aina jonkunnäköinen coverivideo. Eli siis jonkunnäköinen mun oma versio jostakin pelin kappaleesta. Harmonikalla soitettu ja sitten siihen tietysti taustat ja jollakin tavalla kuvattu video päälle. Joo. No, tuossa mä itse yritän välttää tämmöistä kolmansien osapuolien materiaalia. Toki niin kun lähdeaineistona silattiin, tai sitaattien rajoissa, että näytekappaleet vaikka tuosta biisistä vähän sen näin poispäin, mutta sulla on sitten videota siinä myös, missä on niin kuin, vaikka Sonic-pelissä oli videota siitä ja kuvia, niin onko nämä ihan niin kuin vapaata riistaa vai onko se semmoista, että sitten tehdään jotain, jos joku rupeaa koputtelemaan tekijänoikeuksia vai miten se menee? Mä en ole tähän niin paljon perehtynyt tähän. Joo, ei tässä tarvitse pelätä onneksi, että joku tulisi koputtelemaan, mutta se, että ei tästä myöskään rahaa kassaa. Että tämä on ihan täysin harrastusluontosta, että se kun YouTubeen laittaa videon ja jos sieltä löytyy jotakin tekijäoikeuden alasta sisältöä, niin se ohjataan sitten hyvin nopeasti siitä, kenen oikeudet kuuluu. Eli automaatti bongaa sieltä, että tässä on nyt tämmöistä ja tämmöistä musiikkia käytetty, tämä levyyhtiö sen omistaa, ja jos tässä videossa näytetään mainoksia, niin ne mainostulot menee suoraan sitten sinne levyyhtiöön ja sitä kautta säveltäjien ja näiden, ketkä sen teoksen omistaa, niin niiden taskuun. Kyllä. Mutta niin videossa itsessä pelivideoita ei ole suojattu. Että esimerkiksi ne pelivideot, mitä mullakin noissa on, niin ne mä oon itse pelannut. Tai sitten mä oon pyytänyt kavereita pelaamaan ja nauhoittanut sen ruudun siitä. No, mielenkiintoinen porsaanreikä sitten siinä. Joo, kyllä. Niitä saa esittää. Joo. Mutta sitten taas, että jos tekee elokuvan soundtrackia, niin elokuvien filmistä tai sitä pätkiä, niin niitä ei saa näyttää. Joo, kyllä. Hei, siirrytään puhumaan enemmän tästä musiikista itsessään, niin tämä pelimusiikki itsessään, niin nyt tämä kanavahan on hyvin harmonikkaväelle orientoitunut, niin tämä pelimusiikki saattaa olla ehkä vähän tuntemattomampi genre. Netta Skookki kyllä on soittanut elokuvamusiikkia paljon, hänellä on hienoja konsepteja siitä, mutta nyt kyllä Netta saa mua sitten laittaa nootin viestillä, että sanonko väärin, mutta en muista, että olisiko hän pelimusiikkia sitten soittanut, mutta elokuvamusiikkia ainakin. On yrittänyt joskus kommenteissa Netalle laittaa, kun hän kysyy, että mitä soitettaisiin seuraavaksi, niin olen koittanut laittaa, että pelimusiikkia. Mutta ei siihen tullut muuta kuin sydämiä sitten. ei ole mennyt vielä sanoista teoiksi ainakaan, mutta en tiedä, onko soittanut myöskään. Joo, no. Jos Netta kuulee tänään, niin kommentoi alle. Ja siitä on jo monta vuotta kyllä aikaa, että on hukkunut sinne jonnekin pittiavaruuteen. Mutta pelimusiikki ylipäätänsä, niin no ehkä voidaan arvata, että pelimusiikki on ollut niin kauan kuin ollut pelejäkin, mutta mitä sä saat kertoa tästä musiikin genren historiasta? Miten alusta aloitetaan? Että? No on tässä aikaa. No aloitetaan sitten alusta. Aluksihan peleissä tietenkään ei ollut musiikkia ollenkaan. Niitä pelattiin pelihalleissa. Siitä ajasta mä en vielä muista, se on ollut 80-luvulla. Itse on ollut vielä niin pieni, mutta kolikko laitettiin koneeseen ja alettiin pelaamaan. Ja ääniefektejä saattoi olla, että jos jossakin avaruuspelissä ammutaan, niin saattaa olla, että ääni tulee siitä, kun laser lentää näin. Mutta varsinaista musiikkia ei ollut ja siihen aikaan pelintekijöillä ei ollut edes aikomustakaan, ei ollut sellaista tarvetta, että miksi siinä pitäisi olla musiikkia. Se ei ollut vielä niin kuin tavallaan herätty siihen. Ja se, että jos kotitietokoneitakin oli, niin se oli yleensä aina näyttöpäätteessä kiinni se laite. Ja siinä ei siis ollut edes fyysisiä kaiuttimia siinä näyttöpäätteessä, mistä olisi voinut toistaa sitä ääntä. Mutta sittenhän se meni pikkuhiljaa kuitenkin sekin eteenpäin ja alkoi tulla tietokoneita, jossa oli äänimahdollisuuksia. Ja esimerkiksi ensimmäiset, varsinkin täällä Suomessa, oli Commodore 64, jossa oli mahdollista soittaa 3 ääntä samaan aikaan. Ja
että 3 eri kanavalla. Ja 3 ääntä siis, esimerkiksi jos ajattelee harmonikan soittamista, niin 3 ääntä on, jos vaikka ottaa tuosta, mitenköhän mä saisin käteni tähän sopivastikaan. Jos ottaa C-duuri, vaikka C, E ja G, niin siinä on 3 ääntä. Ja mitään muuta ääntä ei samaan aikaan siitä saanut pihalle. Että, siellä oli käytännössä vähän erilaisia efektejä, mitä saatiin niihin ääniin tehtyä. Niin pysty tehdä sitten, pysty jollakin tavalla muokata sitä ääniaaltoa pienesti, mutta se oli käytännössä semmoista piipitystä tai jotain kohinaa. Mutta se, mikä tekee tästä mielenkiintoisen harmonikan näkökulmasta, niin se musiikki, mitä siellä tehtiin, niin siinä oli käytännössä aina basso ja sitten siinä oli joko joku rummu, kohinaa tai jotain oli toisella raidalla, mutta yleensä oli aina myös melodia tai sitten saattoi olla, että melodiasta oli joku terssi tai seksti mukana, että saatiin vähän väritettyä sitä melodiaa paremmin. Ja tämmöisiä hän pystyy harmonikalla soittaa tosi helposti, että vasemmalla kädellä soittaa sen basson, ja jos siinä luontevasti joku sointu siihen osuu, niin soittaa sen, ja sitten oikealla kädellä soittaa sitä melodiaa. Ja sillä periaatteella mä oon aika pitkälti näitä covereitakin tehnyt, että sieltä tulee se melodia ja bassolinja ja sitten siihen väliin vielä jotain. Että saattaa ottaa osaltaan, jos pelkästään soittaa harmonikalla jonkun pelimusiikkibiisin, niin saattaa, että se on jopa ehkä vähän rikkaampi soundimaailmaltaan, kun pystyy ottaa kokonaisia sointuja sinne. Muuttuuko se sitten tästä Commodore-ajasta, niin kestikö tämmöinen kolmen äänen niin kuin lähestymis niin kuin kuinka kauan, että Nintendossa on hyvin samankaltaiset äänet, mutta miten sitten kehitys meni siitä eteenpäin? Kyllä se varmaan sen aika pitkälti 90-luvun alkupuolen ajan varmaan pysyi siinä, että sitten kun tuli 16-bittiset koneet, esimerkiksi Sega Mega Drive ja Super Nintendot ja nämä, niin siinä kohtaa sitten alkoi olla jo vähän enemmän säveltäjillä mahdollisuuksia, että siellä tuli 20 eri ääntä pysty soittaa samaan aikaan. Ja siihen aikaan mun käsittääkseni on ollut jo miditkin olemassa, eli mideillähän nyt pystyi soittaa alkuperäisillä mideillä muistaakseni 16 siis ääniraitaa, jossa joka ikisellä raidalla pystyi soida ehkä 4 ääntä yhtä aikaa. Eli sehän nyt sitten on jo lähestulkoon 100 ääntä pystyy soida yhtä aikaa, niin sillä pystyy jo tehdä kyllä aika erilaista musiikkia. Mutta tosiaan 16-bittisellä koneella oli se 20, mitä siellä pystyi. Ja sittenhän se pomppasi siitä tietysti vielä eteenpäin sen midin jälkeen ja myöskin sen jälkeen, kun alkoi koneessa yleistyä CD-asemat. Eli tietokoneessa oli CD-asemat ja sitten oli PlayStation 1 ja niin poispäin, missä sitten pystyttiin soittamaan ihan suoraan sieltä CDltä sitä musiikkia. Ja siinä kohtaa se omasta mielestä se pelimusiikki menee jo vähän ehkä tietyllä tavalla pilalle, koska siellä melodialla ei ole enää niin paljon merkitystä. Että varsinkin nykypäivänä hienoja teoksia tehdään ja ne sävelletään isolle orkestereille ja maalataan sitä pelin maisemaa siinä, että se tuntuu hienolta, jos sitä peliä pelaa ja se musiikki tulee sieltä vähän niin kuin sen maiseman mukaan, siirrytään uusiin paikkoihin, missä alkaa sitten vaivihkaa tulla sieltä esiin joku eri musiikki, tai jos kesken kaiken tulee joku taistelutilanne, niin se musiikki muuttuu ihan yhtäkkiä sinne ja sulautuu tavallaan siihen sekaan. Siis se on tosi hienoja, mitä nykyään pystytään tekemään, mutta se melodia on kärsinyt siinä aika lailla, että siellä ei ole niin melodista musiikkia nykypäivän peleissä mun mielestä. Ainakaan semmoista niin kuin yksinkertaista, helppoa, havainnollistettavaa melodiaa. Mutta kyllä tämä niin kuin aika hyvin menee sitten tämä äänimaailman kehitys sitten myös sitten niin kuin näytön, niin kuin, ei nyt resoluution kehityksen kanssa, mutta niin kuin, sen näytön, mitä siinä sitten on voitu nähdä sitten, että onko se niin kuin tasohyppelyä vai onko se sitten niin kuin Doomissa tämmöistä 3D-mallia ja siitä on sitten nämä generaattorit kehittyneet ja saatu niin kuin hyvin realististakin nykyään, että
mä en edes tiedä, mitä niin kuin, näitä kaikkea pelejä nykyään on. Ja, että se on niin kuin ihan oma maailmansa kyllä. Kyllä, joo. Joo, ja niitähän tulee nykyään niin nopeasti, että se, että jos aikaisemmin oli, että vuodessa saattoi tulla muutama peli, niin kyllä niitä nyt taitaa tulla tuhansia, ellei kymmeniä tuhansia vuodessa maailmanlaajuisesti. Että. Varsinkin jos puhutaan niin kuin pelikonsoleista, tietokoneista, se on ehkä oma kategoriansa, mutta sitten puhelimissa, otetaan vaikka niin kuin Angry Birds, niin sehän on niin kuin tavallaan kaksulotteinen tasohyppelypeli, ja siinä on aika yksinkertainen niin kuin se teema musiikki, että sen pystyy soittamaan niin kuin, havainnollista se melodia hyvin, että se on niin kuin ehkä, en tiedä, onko se semmoista retrovivahdetta sitten, miten me saatiin? Joo, se on kyllä, Ilmari Hakkola on tehnyt siihen musiikit Angry Birdsiin, että niin on kyllä, mä tykkään, siinä on hyviä biisejä, itsekin on siitä Bad Pickies tämmöisestä Angry Birdsin spin-offista tehnyt oman coverin ja se vähän vaikuttaa siltä, että siihen on ehkä haettu vähän suomalaisestakin perinteestä pikkasen vaikutteita. Että se, varsinkin se Bad Pickesin teemamusa, niin se on ihan täysin niin kuin suomalainen polkka. Ei siis kappale nimeltä suomalainen polkka, vaan Suomessa tehty polkka. Joo, kyllä. Ne on kyllä hyviä. Miten sitten, jos ajatellaan sitä niin kuin musiikkia itsessään, niin että minkälaista musiikkia on tehty, niin se on semmoinen NES, onko se nyt sitten äänipiirialusta, millä se onkaan, niin minkälaisia niin tämmöisiä, onko se nyt äänikortti vai millä nimellä, niin nyt saat mua auttaa tässä niin paljon, niin minkälaisia erilaisia systeemejä on ollut tuottaa ääntä tässä peleissä? No onhan niitä siis, käytännössä joka ikisellä koneella on oma systeeminsä, jolla se tuottaa sitä ääntä. Ennen kuin sitten siirryttiin tähän käytännössä MP3-muotoiseen ääneen, että silloin kun siihen asti kun se ääni pystyttiin nauhoittaa studiossa ja laittaa sen peliin MP3-tiedostoon, niin siihen asti siellä on kaikilla ollut ne omat systeeminsä, että millä tavalla sitä tehdään. Ja yleensä se on käytännössä sen takia, koska se kapasiteetti siellä pelikasetissa on niin pieni ja siihen aikaan muisti oli vähän eri hintasta mitä nykyään, niin sitä koitettiin mahdollisimman pieneksi saada niin, että saatiin muutamalla ykkösellä ja nollalla sille koneelle kerrottua, että soitapa tämä ääni. Et esimerkiksi jos ajatellaan, että onkohan se 32 kilobittiä, mitä on Super Mario Bros. 1 koko pelin koko, niin siihen mahtuu ehkä sekunti MP3-muotoista ääntä. Eli se on niinku todella pieneksi pakattu se itse peli. Ja sen ehdoilla mentiin ja tekniikka tehtiin sen mukaan, että saatiin tilaa säästettyä ja saatiin kuitenkin jotakin ääntä soitettua. Ja kyllä se sillä kuvapuolellakin näkee, että jos tämä Super Mario ottaa, niin ne pilvethän on sama muoto kuin sitten puskat siellä takana, mutta vähän eri väriset. Kyllä. Ja sitten jos mä muistan oikein, niin sitten tämä, kun Super Mario hyppää siihen lippuun ja vetää alas, sitten tulee se fanfaari sen jakson päätteeksi, niin se sama melodia, mutta vaan paljon nopeampana soitettuna, niin oliko se sitten, kun se saa kasvaa isommaksi? Tai joku semmoinen ääniefekti, että vaan ihan samat, mutta vaan nopeammin. Että niin kuin pienellä muutoksella säästettiin sitä tilaa sitten. Kyllä. Joo, kyllä mä oon kuullut sama juttu. En muista just, oliko se fanfaari ja se, mutta se on joku tämmöinen. Se on säästetty tilaa aika reilusti. Mutta miten sitten vanha aika, harmonikossa vanha aikaa tarkoittaa 30-40-lukua, mutta miten niin näissä pelimusiikissa, puhutaan varmaan nyt sitten niin 80-90-luvusta enemmän, niin miten siihen aikaan sitten tehtiin tätä musiikkia näihin peleihin? No sitä en kyllä nyt ihan tarkalleen osaa sanoa, että miten se on niin kuin käytännössä tehty, mutta luultavasti se nyt on ollut huomattavasti paljon vaikeampaa mitä nykypäivänä, että silloin musiikin tekijä on täytynyt olla osaltaan myös ohjelmoiva. Että esimerkiksi kun tein coverin tuosta Uno Turhapuro muuttaa maalle Commodore 64 versiosta, niin siinä oli säveltäjä,
otapa niin, Olkkonenkohan se oli säveltäjän nimi, anteeksi jos menee väärin tässä, en nyt muista äkkiseltään, mutta niin oli laittanut kirjeen pelin kehittäjälle, että hän on tehnyt tähän nyt biisin ja että hän on ohjelmoinut tämän biisin. Ja siinä oli Commodore 64 koodia, missä se biisi oli siinä ohjelmakoodin seassa. Ja sitten se teki jotain tiettyjä juttuja sille äänipiirille. Et se oli enemmänkin niinku ohjelmointia se kappaleen tekeminen silloin pelimusiikin alkuajoilla. Että muusikon täytyy olla myös osaltaan ohjelmoija. Että varmaan oli sitten semmoisiakin, että oli vaan niin kova säveltäjä, että teki musiikit ja laittoi ne koodareille ja siellä sitten pojat koodas sen muusikon puolesta. Että varmaan semmoistakin on tapahtunut. Ja sitten tuosta tulee mieleen siis nämä vanhat Nokian puhelimet, niin sen pystyy itse koodaamaan sen soittoäänen. Joo, kyllä. Tietynlaisella koodieditorilla. Ja se oli ihan jännä. No, kyllä, mä muistan, että siihen tuli tehtyä joskus toi pokerin tuplausääni. Kaverit kysyivät, että voitko tehdä mulle tai no otapas pari minuuttia, siinä on sulle pokerin tuplausääni. Se oli hauskaa. Miten sitten osaako sitten yhtään sanoa, että miten sitä musiikkia nykyään tuotetaan, että on kaiken maailman ohjelmistoja, millä saadaan kaikki orkesterit, onko se puhtaasti semmoista tai onko sitten nykyajasta paljon? No varmasti uusimpiin peleihin se on sitä, että nauhoitetaan joko live oikeita soittimia tai sitten käytetään semmoisia virtuaalisia instrumentteja, jotka nekin alkaa kuulostaa nykyään jo niin kuin ihan oikealta soittimilta. Eli siis käytännössä tehdään midillä se, mutta se tietokone soittaa oikealla soittimella ja siihen pystyy käyttää erilaisia äänenpainoja, että se saadaan kuulostamaan luonnolliselta ja tietysti tekoäly osaa sitä ääntä muokata siellä, että se on sitä nykypäivää varmasti, mutta kyllä mä sanon, että tehdään nykyään myös vanhojakin pelejä. Että silloin se tehdään suurin piirtein samalla tekniikalla. Että tämmöiset niinku repro-pelit, joita tehdään vanhalle, esimerkiksi Nintendo 8-bittiset Nintendon pelit on hyvinkin suosittuja ja ne tehdään semmoisella nykyaikaisella ohjelmistolla ne musiikit, mutta samoilla rajoituksilla kuitenkin, että niistä rajoituksista ei pääse mihinkään. Kyllä. No miten sitten tämä musiikkigenre, niin tiedätkö siitä, kuinka laaja se on, että sä nyt sanoit, että sinulla tulee paljon sieltä Yhdysvalloista niitä seuraajia toki, mutta onko tämä genre niin kuinka laaja, osaatko sä sitten nähdä mitä arviota? Mä uskon, että se on laajentunut tässä nykypäivänä, että ei varmaan parikymmentä vuotta sitten ei ollut niin laaja mitä nykyään, että pelimusiikkikonsertteja järjestetään todella paljon, ihan sinfoniaorkesterin tasoisia esityksiä, että soitetaan jotakin pelejen soundtrackeja ja mun käsittääkseni on suosittuja, että ihmiset niissä käy. En ole itse käynyt. Pitäisi joskus kyllä päästä katsomaan, että miltä se näyttää, kun iso orkesteri soittaa jonkun pelin soundtrackia läpi. Ja niin sitten on tietysti YouTubessa on paljon, esimerkiksi harmonikan soittajia löytyy kansainvälisiä, tämmöinen kuin Jackson Parody on pianoharmonikkaa soittaa ja tekee pelimusiikista covereita. Vähän ehkä semmoisella pilkesilmäkulmassa, että se on semmoista aika rujoa se, että siinä on mies ja harmonikka. Monesti ei ole edes paitaa päällä, mutta mies ja harmonikka löytyy joka videosta. Ja sitten on vähän ehkä sanotaanko vakavampi kaveri on sitten tämmöinen kuin Phileas Rogue, joka soittaa sininen hattu päässä on sen tavaramerkki ja siniset liivit ja ne tekee pelimusiikista kanssa covereita. Ja tietysti ihan valtava määrä sähkökitaran soittajia soittaa metallikovereita pelibiiseistä. Että sillä puolella se skene on kyllä niin kuin tosi kovassa huudossa, että kaikki haluaa kuulla. Tuntuu, että kaikki haluaa kuulla heavy-version jostakin Super Mariosta tai Sonicista tai Zeldasta. Se. Ja kyllähän sitten, jos ajatellaan vaikka sitä 90-lukua ja nykypäivää, niin kyllähän tämä niin kuin jakelukanavisto on niin paljon valtavirtaistunut, niin kun laitat YouTubeen, niin se on käytännössä kaikilla. Niin, joo, kyllä.
Kyllä se on paljon helpompaa nykyään. Joo. Kyllä. Ja jos hyvä kuulija katsoja olet päässyt näin pitkälle, niin onnittelut. Laita kanava tilaukseen, jos et ole sitä jo tehnyt. Paina tykkäysnappia ja kellokuvaketta. Ja sitten jos sinulla on jotakin hassun hauskoja muistoja tai kommentteja tästäkin, niin laitahan niitä kommentteja tuohon videon alapuolelle. Ja jatketaan me nyt sitten vielä tästä pelimusiikista, ja jos katsojat ihmettelee, kuulijat ihmettelee sitä, että miksi täällä ei puhuta harmonikasta, mutta tämä kanavan ideahan on siinä, että harmonika on tämmöinen punainen lanka, mikä häilyvästi menee joka suunnassa, että välttämättä haitarista ei puhuta joka kerta niin paljon itsessään, tai taiteilijoista niin paljon. Mennään tähän musiikin tekemiseen, pelimusiikin tekemiseen, ja sä olit tehnyt jonkun harmonikkapelin. Mä haluan linkittää sen tähän videon kuvaukseen, koska se oli jotenkin hauska. Mä sitä hetken ehdin pelaamaan ja totesin, että se oli semmoinen, että pitää kokeilla uudestaan. Joo. Kerro tästä pelistä ja mitenkö tämmöiseen peliin sitten ne musiikit olet tehnyt? Joo, no se peli itsessään on vähän niin kuin tämmöinen lahja tilaajille, että olikohan se, että kun tuli 200 tilaajaa, kunhan se tuli täyteen, niin tein vanhalle Nessille oman pelin, ja sitten toinen taisi olla 1000 tilaajaa, kun tuli täyteen, niin tein siihen vielä lisäosan. Ja musiikithan on suomalaista musiikkia tietysti. Pelin nimi on Play Accordion Musical Quest. Ja kaikki musiikit on suomalaista tanssimusiikkia. Siellä on Junnu Vainiota löytyy aika paljon. Ja sitten on Yölintua. Ja sitten on Finlandersia. Ja siis soi tuolla sen pelin taustalla. Ja ne on tietysti, ne ei ole millään tavalla alkuperäisiä, vaan että ne on täytynyt muokata siihen 8-bittiseen muotoon. Ja siellä on nyt juurikin se, että siellä on se yksi bassolinja, sitten siellä on melodia, saattaa olla, että toinen melodia, joka tukee sitä, ja sitten on rummut, eli jotain kohinaa siellä. Eli 4 kanavaa, mihinkä on mahdutettu ne kaikki näiden biisien melodiat ja soinut ja kaikki. Mutta sitä vaan, että onko se niin kuin... Onko se niin kuin jollakin nuottiohjelmalla tehty vai onko se koodattu vai onko se soittanut sen midinä tietokoneella vai miten se on tehty? Se ääniraita varsinaisesti. No se on tehty tuommoisella ohjelmalla kuin Famitracker. Eli se on semmoinen trackerityyppinen ohjelma. Sinne laitetaan nuotteja ja se tulee näin niin kuin ylhäältä alaspäin se näkymä siinä. Siinä on ne 4 raitaa vierekkäin ja nuotit kulkee ja se koko ajan kulkee niin kuin alaspäin se näkymä siitä. Että se on periaatteessa vähän sama asia kuin MIDI, mutta ne soundit on sitten sieltä sen Nessin äänipiirin kautta, että niitä ei pysty niin valita, että tähän otetaan harmonikkasoundia, tähän otetaan trumpettia, tähän piano. Että se ei ole vaan, että ne on niitä piipityksiä sitten, ja sitten niillä piipityksillä laitetaan muutamia eri arvoja ja pistetään niitä vierekkäin ja päällekkäin ja kaikkea, että saadaan sieltä jonkunnäköinen biisi ulos. Semmoinen kuin Famitracker, jos jotakin kiinnostaa, se on äkkiseltään erittäin niin kuin erilainen, mitä nykyajan musiikki, nuotinusohjelmistot tai mitkään muutkaan. Että vaatii vähän ehkä opettelua. YouTubesta tutoriaalia, niin kyllä sekin varmaan onnistuu. No, onko se hidasta vai nopeata räpeltämistä sitten? Ei se välttämättä sitten, kun se on sisäistänyt, niin ole sen hitaampaa. Että... Ihana asia ilmasta näin päin. Että mulla on tuossa MIDI-koskettimista, mikä on siinä kiinni. Eli mä voin sieltä MIDI-koskettimistolta soittaa melodiat, että sitähän pystyy myös näppäimistöllä ja hiirellä pystyy tietysti käyttämään. Mutta siis samalla tavalla niin kuin joku nuotinussovellus tietokoneella, niin MIDI-kiippari siinä kiinni ja sieltä laitetaan nuotit ja niille kestot.
Että ei se sen monimutkaisempaa loppujen lopuksi ole, mutta se näkymä on vähän ehkä outo ensimmäisellä kertaa. Okei. No miten sitten nämä YouTube-videot, nämä pelimusiikit, niin miten sä niin kuin valikoit ne kappaleet? Sitten mua kiinnostaa, että sovitukset, miten sä ne teet, että haluatko sä haastaa itse siellä, tai miten tämmöinen niin kuin videomusiikki, minkä sä sitten tuotat, niin miten se musiikki sitten syntyy? Joo, no se on tietysti aika pitkäkin prosessi, että mitenkä niitä lähdetään tekemään. Että saattaa olla, että se joku sovitus on no käytännössä kun joku video tulee ulos, niin voisi sanoa, että sitä on 3 kuukautta aikaisemmin täytynyt ruveta jo tekemään. Että pikkuhiljaa mulla on tapana niitä tehdä. Mulla on tuolla nyt tälläkin hetkellä muutama eri sovitus, mitä odottaa, että jossakin sopivassa kohdassa julkaisen. Että esimerkiksi tämä viimeisin Final Fantasy Force Your Way, niin se taisi olla parikin vuotta, että se oli tuolla tietokoneen uumenissa se sovitus, että se oli vaan semmoinen, että en uskaltanut lähteä, koska se oli sen verran vaikea biisi, että siinä kohtaa tuli haastettua itseensä ehkä vähän liikaakin, että lähdin tekemään semmoista sovitusta ja se oli vähän kippuraisempi sitten soittaa. Siinä on semmoisia mukavia 5 sormen sointuvaihtoja suht nopeasti ja sitten tietysti nopeita lirutuksia siihen mukaan, niin siinä meni vähän aikaa, että se sai tarpeeksi itseluottamusta, että uskalsi sen soittaa. Ja tosiaan, no välillä helpompia biisejä tulee soitettua ja sitten välillä vaikeampia, että kyllä mä tykkään itteni haastaakin siinä, että se on oikeastaan sitten taas ajan mukaan, että miten paljon sitä aikaa on käytettävissä, niin sen mukaan sitten teen niitä. Mutta sitten mielenkiinnon kohteet, että miten se video valikoit, onko se vaan semmoista, että tässä on hyvä biisi ja tästä ehkä teen, vai tarjotaanko sulle, että ei tee tästä? No niin paljon kysellään, joo. Ja se, että kun tekee yhden videon per kuukausi, niin hyvin harvan niistä pystyy toteuttaa. Mutta kyllä pyrin, että jos jotakin pyydetään, niin pyrin, että saisin ne jossakin kohtaa tehtyä, mutta se jono on tällä hetkellä tosi pitkä. Että siellä on biisejä paljon ja no ei siinä nyt sinänsä mitään semmoista logiikkaa näissä ole, että teen yleensä semmoista musiikkia, mistä itse tykkään. Siinä täytyy olla jonkunlainen melodia siinä biisissä, että se on se kaikista tärkein, että jos se täytyy niinku kuulostaa joltain, että se kuulostaa sitten hyvältä myös harmonikalla soitettuna ja ei ole semmoista, siinäpä ne oikeastaan. Ja, kyllä. Miten sitten nämä pelimusiikin on niin kuin ylipäätänsä, että sä sanoit, että se Final Fantasy oli pikkasen tujumpi sitten musiikillisesti, mutta onko niin kuin pelimusiikki niin kuin monipuolista niin kuin eri kappaleita, jos ajatellaan, että jos soitetaan vaikka nyt perus Suomi-humppaa tai sitten valssia, niin siellä kuitenkin tietyt kaavat toistuu ja yllättävän helppo adaptoitua seuraavaan kappaleeseen. Mutta sitten pelimaailmahan niin suuria tekijöitähän on niin kuin Japanista tullut niin kuin mielettömästi, mutta ympäri maailmaa tehdään kuitenkin pelejä ja pelimusiikkia, niin näkyykö siellä sitten semmoinen niin kuin variaatiot niissä musiikeissa, että onko se monipuolista nuottikuvaa? Joo, kyllä mä sanoisin, että on hyvinkin monipuolista, että jos pelimusiikkia ajattelisi genrenä, niin sehän oikeastaan sitten voi olla ihan mitä vaan. Että siinä voi yhden kappaleen sisälläkin voi olla useita erilaisia genrejä, mitä se säveltäjä nyt sitten on halunnutkaan. Että se harmonikalla soittaminen on välillä vähän haastavaa, koska se tahtoo olla, että myös niitä modulaatioita ja sävellajimuutoksia on suosittu aika paljon, että saattaa olla, että yhtäkkiä, että aluksi soitetaan C-duurista kappaletta ja yhtäkkiä mennäänkin fis-molliin, että passokädellä voi olla, että joutuu tekemään tosi paljon hyppyjä, koska se ei mene sen saman kaavan mukaan, että siinä on se kvinttiympyrä siinä suht lähellä, vaan että se saattaa pomppia sieltä niin kuin ihan laidasta laitaan. Että se on periaatteessa jo siinä Super Mario Brosissa, niin sehän on C-duurista se kappale kirjoitettu, mutta sitten se välillä käy Assassa ja BB:ssä, että
mitä nyt ei C-duurissa tietenkään alennuksia eikä ylennyksiä normaalisti ei ole ollenkaan. Että siinä on se perinteinen tommonen sankarisointukuvio, jos ajatellaan, että on C ja As ja B ja C. Niin se on sankarimusiikille hyvin tyypillistä. Joo, mielenkiintoista. Onko sulla jotain semmoista ihan suosikkikappaletta, mitä niin haluat tahkua ja aina ja jatkuvasti? Jaa, no kyllä, kaipa se on se Mario, mikä on semmoinen, kun sen on opetellut ulkoa niin, että jos joku sanoo, että soitapa jotakin pelimusiikkia, ei ole mitään nuotteja siinä, niin se sieltä yleensä ensimmäisenä aina lähtee, että se on se. Mutta kyllä mä sitten noita omia kovereita ja sovituksia, mitä on tehnyt, tietysti kun niihin nyt on sen vaivan nähnyt, että on ne nuotit saanut tehtyä, niin kyllä mä niitä aika paljon soittelen sitten läpi uudestaankin, että ihan vaan niin kuin omaksi iloksi. Sehän takia mä sitä käytännössä teen, että tämä on hauskaa, että mä teen itselleni sovituksia ja tietysti jaan ne sitten myös muillekin, että muutkin pystyy niitä kokeilla, jos haluaa. Mutta Ja tämä on loistava aasinsilta sitten tähän loppuun, että jos niin haluaa harjoitella pelimusiikkia, niin saako näitä nuotteja jostakin tai mitä on semmoinen niin helppoja steppejä, että jos haluaa aloittaa pelimusiikin löytämisen oman repertuorinsa, niin mitä tekisi? Sulla oli näyttö jaettu, niin oliko se siinä nyt tämä kohta? Että... Joo, mä voisin itse asiassa näyttää. Mä tuossa vähän kattelin, niin tässä on esimerkiksi yksi paikka, mun hiirikin taitaa näkyä tässä. Kyllä se näkyy siellä hienosti. Tämmöinen kuin vgleadsheets.com on yksi paikka, mistä löytyy varsinkin harmonikan soittajille oikein mukavia nuotteja, koska niissä on sointumerkit täällä. Ja tässä on esimerkiksi Super Mario Brosin tuo vesikentän musiikki. Tämä on valssi, eli sopii senkin puolesta todella hyvin. Mä uskon, että jos jotakin kiinnostaa lähteä kokeilemaan, niin kannattaa ehkä tätä kokeilla. Sointumerkit on vähän täällä, alkaa olla sitten erikoisempia, mutta siis näitähän pystyy soveltaa, että eihän niitä nyt ole pakko soittaa näitä sointuja, että siihen kelpaa esimerkiksi G7kin tuohon aika pitkälle, että ei tarvitse sen kummempia. Että mä uskon, että perussoinnulla pystyy soittaa, kun karsii näistä puolet pois. Mä vaan sitä, että onko harmonikan soittelu yleensä se, niin kuin, jos on vaikka se A7, joo, sitten tuollakin on niin kuin BP, tai toi G-septimi kautta sitten B, niin onko pelkästään sointumerkki vai onko se niin kuin perusbasso ja sitten siihen sointu päälle vai? Niin, siihen voi ottaa perusbasson sitten vaikka sieltä siihen ja laittaa sointupasso. Että kyllä jos mä itse lähtisin tästä soittamaan, niin 2 ensimmäistä riviä varmaan soittaisin ihan näiden mukaan, mutta sitten varmaan tuosta ehkä G7 ja miltä se nyt sitten kuulostaakaan tuosta. Että... Joo. Toi näyttää kyllä ihan kohtuu helpot, niin kuin voisi kuka tahansa, kun vähän on harjoitellut, niin lähteä mukaan kyllä. Kyllä, ja täältä tosiaan löytyy näitä tämä on, suurin osa on tämmöisen kaverin kuin Jer Roguen tekemiä sovituksia, mutta mä käsittäisin, että tässä on joku pieni tiimi, joka näitä tekee, että siellä on osaltaan niin kuin eri tyyppejäkin siinä mukana. Mutta niin täältä löytyy, esimerkiksi Angry Birdsista löytyy tosta, jos joku siitä kiinnostui, kun puhuttiin. Itse asiassa Ari Pulkkinen on tehnyt tämän näköjään. Ilmari Hakkola on tehnyt vasta siihen seuraavaan osaan musiikin. Se täytyy korjata, mitä aikaisemmin sanoin. Joo. Ja ainut miinuspuoli tässä on nämä miinukset kirjaimellisesti, että täällä on tämä merkintätapa käytössä, että ei käytetä mollia, vaan käytetään miinusta, jos on mollisointu kyseessä. Siihen pitää vähän totutella. Joo, onhan noita erilaisia. Mä oon törmännyt semmoisiakin, että vanhemmissa nuoteissa varsinkin, että on vaikka iso M, duuri, pieni M, molli. Joo. Semmoisiakin merkintöjä on. Kyllä. Joo, niitä on sitten hämärä lähteä välillä katselemaan, että mitäs tässä nyt oikein tarkoitettiin. Ja no jos täällä tulee vastaan semmoisia, että on väärästä sävellajista tai jotenkin liian paljon ylennyksiä tai alennuksia, niin tämä on aika kätevä kanssa. Täällä pystyy vaihtaa muutamaan eri. Tietysti nämä on puhallinsoittajille varmaan tärkeimpiä, että
saadaan soimaan se oikeasta vireistä. Mutta esimerkiksi tästä nyt kun laittoi tuon G, niin tuosta häipyi kaikki ylennykset, etumerkit pois tuosta. Että se on. Ja toinen paikka on semmoinen kuin ninseedmusic.org. Eli jos täältä VG Leadsista ei löydy, niin sitten täältä melko varmasti löytyy kyllä. Ainut miinuspuoli on sitten tässä, että täällä ei ole sointumerkkejä kirjoitettu. Että jos nyt tuosta vaikka otan niin täällä on siis bassolinja löytyy ja melodia, mutta sointumerkit joutuu sitten kirjoittaa itse jos ei halua tuosta suoraan bassoviivastolta lukea. Saako se sitä vähän zoomattua sisäänpäin siitä, niin kuulijat näkee paremmin, koska tässä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että kun on harmonikka ja harmonikkasovitus ja kun on standardibasso, niin siinä hyvin helposti lähdetään siihen niin kuin humpappaa tai humpa-humpa-humpa-linjalle, mutta tässähän toi on selvästikin niin kuin pianosovitus ja tuommoinen niin kuin vetää. Kyllä. Mitäs tuommoinen peruskuvio sit siellä tietyillä sävelillä pelkästään, mistä muodostuu sitten se sointu. Niin nämä sovitukset, niin mitä sä näin niin lähtisit niin ajatella vaikka tätä bassolinjaa tähän tekemään? Että... No tässä kappaleessa on kyllä aika selkeä tuo rytmi siinä alkuperäisessäkin biisissä, että se on tommonen tan tatatatan tatatatan tatatatan, niin ehkä mä sitä koittasin soittaa aika pitkälti näiden mukaan, mitä tässä on myös merkattu. Mutta sitten Siis melodiapassollahan tämmöinen olisi niin kuin ihan ok soittaa. Sä pystyt suoraan soittamaan just sen, kun se on kirjoitettu nuottiin. Kyllä. Standardipassolla on vähän vaikeampi sitten. Se on vähän hankalampi, että tuossa nyt sitten G ja D vuorotellen ja B ja F, että onhan nyt siinä aika hyvin lähellä standardipassollakin. Että itse en ole hirveästi melodiapassoa, en ole soittanut. Jonkun verran olen soittanut, mutta en käytännössä silleen, että voisin sanoa, että osaan sitä soittaa. Joo. Mutta tuossa sitten yksi on, on tämmöinen kuin Musescore. Ja mitenköhän mä löytäisin muuten täältä itteni. Musescoresta varmaan löytyy paljon muutakin kuin pelimusiikkia sitten. Joo, täältähän löytyy kyllä Bad Piggies. Otapa nyt. Mä löytäisin täältä itteni jostain. Näitäkin on näköjään muutama. Tuossa alhaalla oikealla oli. Oli, joo, tuolla. Näin, eli täältä nyt sitten löytyy nämä mun tekemät sovitukset. Tässä on esimerkiksi tästä justiinsa, mistä oli puhetta. Että tämä on, sanotaanko, vaikeustaso, että jos Säkkijärven polkka lähtee, niin mä uskon, että tämäkin lähtee. Että pitää mun taas zoomata tätä vähän lähemmäksi. Joo, se nyt on vähän, toi nettisivu vähän tuommoinen, että siellä tulee niin paljon niitä, Joo. joka elementti vähän nousee sieltä. Kyllä. Mutta joka tapauksessa tuo nettisivuhan on nyt se tärkeää. Joo, tämmöinen kuin musescore.com ja sieltä löytyy mun tili ja täällä on sitten mitä sovituksia. Olen yrittänyt tehdä semmoisia harmonikkaystävällisiä sovituksia, että niitä näkee niin paljon justiinsa pianosovituksia varsinkin, että ei ole merkattu sointumerkkejä. Mutta Joo, kyllä. Jonkun verran elokuvan musiikkia myös. Tämä esimerkiksi on tosi mukava kappale soittaa harmonikalla, että kannattaa kokeilla. Joo. Kyllä, mä nyt nappasin taas tuosta tuohon kasvokuvat takaisin näkyviin, niin mä voisin heittää vaikka noin linkit tuohon videon alapuolelle, niin ihmiset pääsee tutkimaan. Ja kyllä tässä mua niin vähän kutkuttaa sitä, että nyt niin kuin sanotaan että ihmisille, että olisi tämmöinen hyvä haasteen paikka, että haastakaa ittenne, etsikää hyvä nuotti, tehkää sitä video YouTubeen tai jonnekin Facebookin harmonikkaryhmään tai jotakin ja täkätkää vaikka sitten minut siihen tai sitten Henri siihen tai jotain. Niin olisi ihan jännä seurata, että miten jengi ottaa vastaan tänne. Että... Ois kyllä, joo. Ei tätä musiikkia ei harmonikalla koskaan soiteta liikaa mun mielestä. Että se ei muuta kuin, ja se on kyllä mukavaa, että siellä on mukavia melodioita näissä biiseissä. Että suosittelen. Joo, kyllä.
Mulla alkaa olla arkku tässä tyhjä. Itse asiassa me ollaan käytetty aika melkein tunti käytetty jo, että kyllä se aika vaan kulkee tässä. Joo, kyllä se aika näkyy rientää, kun on hauskaa tekemistä. Kyllä, että voidaan tässä pikkuhiljaa lopetella. Onko sinulla jotakin mielessä, mitä haluaisit ehkä vielä sanoa sitten kuulijoille? Kylläpä tuossa aika lailla tuli kyllä käsiteltyä kaikkia, että ei kai muuta kuin, että saa Player-akkordion kanavankin voi laittaa tilaukseen, että jos meininki kiinnostaa, että niin sinne tosiaan joka kuukausi yritän jotakin tähän aiheeseen liittyen musiikkia tehdä. Joo, kyllä. Kiitos tästä haastattelusta. Tämä oli itse asiassa ihan mielenkiintoinen. Että kiitoksia kovasti. Joo, kiitoksia oikein paljon. Oli mukava olla täällä. Ja me, rakkaat kuulijat, me palaamme asiaan sitten seuraavalla kerralla ja seuraavan videon parissa. Ja siihen asti, moi moi!